Jo mä mietin, kuinka mä katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Jesse Virtanen, tiukat 0-2 lukemat vieraskiertoon ekasta pelistä taulussa, fiilikset näin ottelun jälkeen. No joo, ja hyvä, että saatiin 3 pistettä. Ei ollut helppo peli meille, että Sappo pelasi tosi hyvin. Ja hyvä, että saatiin pistettä. No eka erä oli aika kalpahallinta. Joo, niin oli, että en tiedä mistä sitten johtuu. Ei päästy liikkeelle, ei päästy oikein mihinkään. Että en sen tarkemmin tiedä, mistä johtuu. No toisessa erässä saitte pelistä paremmin kiinni ja YVkin tuotti nopeasti tulosta. Joo, se oli ihan hyvä. Saatiin siinä YV tehtyssä maali siihen. Se hiukan sitten avasi sitä peliä, vaikkei se ihan parastenkään jälkeen ollut. No kerro vähän nyt tuosta teidän maalista, että itse mukana siinä. No joo, ei mitään aloitusvoittoja. Kiekko tuli vaan viivaan ja päätin ampua ja sitten pomppi sieltä käksili ja käksi syötti hyvin vahan takatolpaan ja sä lähti tyhjään. No sä sanoitkin, että Sapo piti tänään pystyä jonkun verran, mutta kyllä puolustuskin nyt ihan kohtuullisesti pelasi tänään. No joo totta kai, että ei yhtään kuitenkaan sitten mennyt omiin, että siinä mielessä ihan hyvä homma. No ottelu yksi käännekohta oli toi lähteen vitonen kolmannes erässä. Joo, siitä tuli 5 minuuttia oltiin AV, mutta ihan hyvin kuitenkin taisteltiin sen AV siitä, että ei päästetty kaveritasoihin. Et se oli hyvä taistelu mielessä vitonen. No mitä mieltä sä olit itse tuomiosta? No en mä sitä sen paremmin nähnyt, että mun on vaikea sanoa mikä olisi ollut oikea tuomio. No Kalpan tuska lisäsi varmasti yli 200 minuutin maaliton putki nyt tässä, mutta ei teilläkään kauheasti nyt laukauksia kohti veskari tänään ollut. No joo, ei ollut. Se täytyy parantaa huomiseen, että hyökkäyspeli täytyy saada paremmaksi huomioon vastaan. No sä pelaat isoin minuutteja. Millaista oli pelata tällainen peli, kun Sapolla oli torjunta ja jokaisessa erässä enemmän kuin kilpeläisellä yhteensä? No en mä tiedä. Kyllä sen totta kai huomasi, että Kalpa. Kalpa siinä enemmän pääsi laukumaan, mutta näitä pelejä tulee joskus ja tosiaan se onkin vaan pääsee paljon pelaamaan. Ja voitto se tärkein, mutta niin. jos tuota vitosta ei lasketa mukaan, niin mikä tänään oli peli ratkaisuhetki? No kyllä mä sanoisin, että Sapo kuitenkin piti niin huonoimmin hetken meidät niin hyvin pystyssä, että se oli tärkeä palanen tänään. Jes, ja huomenna lähdetään kaataa Ilvestä raumalaiskannattajien edessä. Kyllä, just näin. Ei mitään, tsemppi huomisen peliin. No niin, kiitos.